Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään jatketaan taas jalkapallohuumalla. Tehtiin Eskon kanssa viime video, missä käytiin ennakkoa Suomi-Tanska-pelissä. Ja se oli kyllä, Esko, jos ihan vähän palataan siihen päivään, siihen peliin, niin tunteet olivat hämmentävät, sanotaanko suoranaisesti näin. Millä fiiliksillä sä, Esko, katsoit sitä kyseistä matsia? Näin lyhyesti, jos voit vaan sanoa. Joo, ihan lyhkäisesti sanoen, niin oli se aika järkyttävä tilanne. Mulla oli semmoinen tuntu, että nyt taisi pelaaja kuolla, että taisi tulla tosi, tosi paha homma. Olihan se kaiken kaikkiaan ja on hän vieläkin tarkkailussa ja onneksi on ilmeisesti selviämässä aika hyvin. Ja sitten taas loppupuolella nämä tunnelmat siitä, kun mun mielestä rankkari annettiin vääristä syistä. Eli mun mielestä pieni kosketus rankkarialueella ei tarkoittanut sitä, että se olisi ollut kamppi. Ja se olisi pitänyt katsoa mun mielestä videotuomarin välityksellä, että onko vai eikö. Mutta ei se mitään, koska Suomen huippumaalivahti pelasti sen tilanteen. Ja kyllä mä seisoin sen loppu viimeisen 5 minuuttia vai 10 minuuttia suunnilleen ainakin sen jatkoajan. Ja tai sen lisäajan, niin seisoin koko ajan ja jännitin ja laskin lopussa sekunteja, että milloin tämä päättyy, että joo, tuleeko historiallinen voitto vai ei. Ja näin ja sieltä tuli Joel Pohjanpalo tosiaan, teki sankariteon ja niin kuin sanottiin, oli tunteikas matsi, mutta onneksi loppui hyvin sinänsä ja kaikki hyvin. Mutta tämä tarkoittaa, Esko, tiedätkö sitä, että huomenna, tai no oikeastaan me kuvataan tämä nytten tiistaina, mutta tänään, kun mä olen julkaissut tämän videon, niin Suomi kohtaa Venäjän. Ja Suomi ja Venäjä ei ole mitenkään hirveän monta kertaa historiassa olleet vastakkain, mutta jotenkin aina kun he ovat olleet, niin ne on ollut todella tasaväkisiä otteluita. Ja nyt on Suomi siinä tilanteessa, että 1 piste kahdesta seuraavasta ottelusta, eli Venäjästä ja Belgiasta, niin pelkkä tasuri jommasta kummasta riittäisi jatkopaikkaan todella isolla prosentilla. Niin jos mä oikein näkisin, niin nyt voisi olla se sauma se ottaa se ainakin se piste ryöstää Venäjältä, koska Venäjän alku oli todella huono. Belgia vastaan 3-0, täytyy muistaa, että Belgia on kova, mutta Suomi-Venäjä, miten sä, Esko, näet tämän matsin? Joo, mä mietin sitä, että ei Venäjä voi aliarvioida, se on jossain 50 kieppeillä maailmantilastossa ja sillä on muutamia ulkomailla pelaajia, ei kovin montaa, loput on kaikki Moskovassa eri puolella Venäjää olevissa joukkueista ja heillä on kuitenkin oma katsomo, eli siis venäläiset kannattajat siellä katsomossa, ja se on vähän niin kuin lisäpelaaja siellä, mutta kyllä mä siihen tasapeliin uskon, ja jopa voittoonkin. Se olisi tietysti kaikkein loistavinta, jos voitto tulisi siellä venäläisten katsojien edessä niin mutta se on monesta asiasta kiinni, siellä on melkein 2-metrinen kaveri pääpukkauksineen. Artem Tsyupa. Niin se on melkomoinen lukko siinä. Ehkä joo, siis tähän on just se, että Artem Tsyupa on niin härkämäinen pelaaja, niin se tuottaa todella paljon varmasti päävaivaa Paulus Arajuurelle tai ketä siellä hänen toppariparina sitten onkaan, mutta mäkin on ihan samoilla linjoilla tuossa, että piste on todella mahdollinen, mutta en näkisi myös yhtään, että huonona sitä, että Suomi on voittaisi, koska täysin kovat mahdollisuudet on siihen, ja koska Suomella on nyt todella hyvä itsetunto tuon Tanska-pelin jälkeen, okei, se meni, miten meni se alku, ja niin poispäin, olisiko pitänyt jatkaa peliä vai ei, nämä on kysymyksiä, mutta siitä kuitenkin saatiin se voitto, ja se ruiske, että tämä nyt tehtiin taas yksi historiallinen juttu, niin mä en näkisi yhtään, että pieni tuommoinen loukkaantuva Venäjä saattaisi olla ihan hyvin kaadettavissa, että okei, nyt sitten matkustetaan Venäjälle ja pelataan Venäjän takapihalla. Niin, mitä hän tarkoittaa loukkaantuva Venäjä? Loukkaantuva Venäjä siitä, että he saivat aika kylmää kyytiä Belgialta, ja sitten se, että venäläinen kansa ei ole mun mielestä ollut mitenkään kauhean tukeva omia kohtaan, vai miten sä näkisit tämän asian? Joo, mä luin näitä juttuja siitä, että katoin pätkän sitä ottelua kyllä, ja tuntui siltä, että Belgia oli niskan päällä koko ajan, onhan Belgia tietysti maailman ykkönen jalkapallossa, että se täytyy huomioida, että tasoero on kova, ja Belgialla kovia kavereita, ja Suomikin joutuu tosi ahtaalle Belgian kanssa.
ja sieltä ei helpolla lui sitä yhtä pistettä irtoa. Joo. Mutta mahdollisuuksia siihenkin on olemassa, en mä sitä sano ollenkaan. Hei, puhutaan Esko vähän niin kuin Venäjästä maana, koska Venäjä, varsinkin nyt kun Suomi, Venäjä, he kohtaavat Venäjällä, venäläinen yleisö, venäläiset ihmiset on todella vaativia, oli urheilu mitkä tahansa, he ovat todella vaativia omiensa puolesta, että he onnistuvat. Mitä mieltä sä olet niin kuin esimerkiksi tästä Venäjän jalkapallojutusta, kun he nyt hävisivät Belgiaa vastaan, niin hehän vissiin saivat omiltaan todella paljon kuraa niskaan, että he hävisivät FIFA-rankin ykköselle, joka on Belgia. Niin mitä sä luulet, että tuolla tapahtuu tuolla Venäjällä, jos Suomi onnistuu kaatamaan Venäjän, niin onko se ihan täys farsi siellä? Se on totaalinen katastrofi, koska sitten niillä ei ole suuriakaan mahdollisuuksia pärjätä enää sen jälkeen jatkopaikkaan. Nyt on nimenomaan se, että jos Suomi on voittaa Venäjän, niin mun mielestä Venäjän mahdollisuudet on, niin kuin, se on loppupeleissä mun mielestä siinä. Se on mennyt ilman muuta. Sitten ei ole mitään mahdollisuuksia, sieltä tulee sitten Tanska vastaan ja sekin on kova joukkue. Että kyllä mä sanoisin, että kannattajat ovat silloin ihan hirmuissaan siitä ja enemmän kiukkusia Venäjän joukkueelle ja valmennusjohdolle ja pelaajille kuin se Suomelle sinällään, vaikka Suomi sitten saisikin vaikka puoliksi harvalla nämä maalit tai jollakin sattumisten kautta ja niin poispäin. Ja vaikka Suomi pelaisi kuinka hyvin, niin silti ne pitää niin kuin Suomea huonompana ja ajattelevat sitä, että Suomelle ei pidä hävitä. Onko Venäjä vähän semmoinen maana, kun puhutaan niin urheilusta, että jos oma joukkue pärjää hyvin, niin sitten niin kuin ruusuja heitetään, että olette ja palvotaan ja niin kuin kumarretaan, mutta jos tulee epäonnistumisia, niin sitten mollataan ja ruoskitaan aika pahasti. Siltä se vaikuttaa, että Suomessa on tätä kans pikkusen, mutta ei sillä tavalla kuin Venäjällä, näin mä oon sen ymmärtänyt ja huomannut, että kaikissa lajeissa se on vähän sama juttu. Kyllä. Hei, mitä sä luulet? Minkälainen peli me nähdään Suomen ja Venäjän välillä? Niin kuin mä sanoin tuossa, niin mun mielestä Venäjä ja Suomi ei ole mitenkään kauhean monta kertaa kohdanneet jalkapallossa. Jääkiekossa se peli on aina tosi fyysistä ja todella semmoista henkistä taistoakin jopa, että päästä vähän ihon alle. Mitä sä veikkaat, että millainen matsi me tullaan näkemään keskiviikkoiltana? Joo, mä en uskalla veikata sitä, että minkälaiset pallonhallinnat ja muut on, että ainakin nyt tämä ensimmäinen ottelu vaikutti siltä, että Venäjä ei kyllä ollut mukana, ja nyt ne tietysti terotetaan entistä enemmän, että Suomen kanssa pitää olla varovaisempi. Suomella Tanskaa vastaan niin syötöt oli surkeet, mutta Venäjällä Belgiaa vastaan aivan kammottava. Se olikin Ruotsi, Espanja, kun oli nämä kammottavat luvut. Joo, vielä kammottavammat, ja silti tuli tasapeli, mutta kyllä siellä, miten mä sen oikein sanoisin, niin toiveissa on se voitto, tasapeli on vähän niin kuin voitto Suomelle. Kyllä mä silti veikkaisin, että pallonhallinta menee 55-45 Venäjälle. Se on juuri näin, ja niin kuin tässä just sitä katsottiin sitä Tanska-peliä esimerkiksi. Suomella yksi maalinteko, semmoinen virallinen yritys, ja se riitti. Niin toi on just se Suomen peli, että he voi oikeasti odottaa, kun vastustaja syöttelee sen 80 minuuttia, sitten vaaditaan se yksi paikka, ja sitten se vaan menee sinne, niin se on myös sitä, että tolleen Suomi on aina vähän pelannutkin. Että toi on ollut se, en tiedä, onko se hyvä tyyli vai huono tyyli, mutta hei, maalit ratkaisee, ja sitten kun ne tulee oikeassa ajassa, niin mikä siinä sitten, ja sitten totta kai Lukas Radetski mies paikalla siellä maalissa. Mä veikkaan, että me nähdään jännä taistelu, se on ihan itsestäänselvyys. Mä lähden sillä, että Suomi voittaa tämän 2-0. Okei, se onkin kova veikkaus. Sitäkin mä vähän mietin, mutta en uskalla ihan niin paljon. Mä veikkaan sen 2-1 Suomelle jo ihan Suomen takia. Toi Radetskyssä piti sanoa, että siinä meillä on tsekkitaustainen kaveri, joka on Suomessa asunut koko ikänsä suunnilleen ja kotiutunut tänne hyvin ja on maailmanluokan maalivahti, pärjännyt kaikissa joukkueissa, missä on pelannut ja niittänyt mainetta siellä ja toivotaan, että hänelle osuu huippupäivä. Nimenomaan, ja se, että hän on tällä hetkellä
tällä hetkellä jossain EM-kisojen tilastoissa hän on listalla todella korkealla ykkösenä, koska hän piti nollapelin Tanskaa vastaan, kyllä, ja sitten torjui sen pilkun vielä, niin se oli, se oli kova, että iso luotto on Suomeen ainakin omalta osin, ja kyllä me tuosta lohkosta jatkoon päästä, ja se on taas sitten yksi historia tehty. Joo, se on, tämä on tämmöinen niin kuin matemaattinen kaveri, eli se laskee tietyllä tavalla salaman nopeasti todennäköisyyksiä, minne se pallo on tulossa, ja se vaikuttaa paljon hänen työskentelyynsä. Reagointi ja ennakointi on aika tärkeä osa. Hei Esko, kiitos paljon, että tulit taas jälleen mun vieraksi puhumaan tästä tulevasta Suomi-Venäjän matsista. Toivotaan, että Suomi ottaa arvokkaan sen, ainakin sen yhden pisteen, niin päästään sitten jatkopeleihin, ja se on sitten alkaa ne tosipelit, ja sitten on alkaa olla Suomi enemmän vain futishurroksessa, koska nyt sen on jo huomannut Suomen kansasta, että onko se Esko nyt näin, että Suomi on se futismaa? On se nyt. Mä oon kuullut monelta semmoiselta, jotka ei ikinä katsonut jalkapalloa, niin katsoo nyt ensimmäisen kerran. Siellä on tullut semmoisia viestejä, että äiti, ethän sä ikinä katso jalkapalloa. Nyt täytyy katsoa. Niin. Ja sitten taas jotain muita tämmöisiä vastaavia, eli naiset on ruvennut katsomaan jalkapalloa, ja se on hieno juttu, ja tästä tulee semmoinen roolimalli myöskin kaikille Suomen pikkasille pelaajan aluille, tai semmoisiksi aikoville, tai semmoisille, jotka ei ole vielä edes aloittanut jalkapalloa, mutta miettivät sitä, niin kyllä tästä semmoinen boosti tulee Suomelle, kävi tässä näissä loppupeleissä ihan miten vaan. Niin, ja sitten pitää vielä muistaa, että tähän loppuun Suomihan teki aika hyvän saldon tuossa Tanska-ottelussa. Rahallisesti. Niin, rahallisesti. Kyllä, joo, ja seuraavasta kai tulisi vielä enemmänkin. Jos kyllä me sen ryöstöretki käydään veli venäläisiltä ottamassa, luotetaan tähän. Hei, tosiaan kiitos Esko, että tulit vieraaksi. Suomi-Venäjä tänä illalla, muistakaa kannustaa huuhkajia. Seuraava kyllä, video. Kiitos. Morjens. Kiitos kun kutsuit. Moi. Yes, moro.